Kilroy Travels. Ai saatana, sattuu oikeesti, vittu! Ai saatana, vittu! Herätys. Tiedätkö, mistä tänään aika kertoo ihmisille? Mistä on tänään aika kertoa ihmisille, Riku? Tänään on aika kertoa sairauksista ja kuumotuksista. No eipä ihme vittu, kun meni korvaa kylmää vettä. Menikö? Tuntuuko pahalta? Tervetuloa Mad Ventures Travel Schooliin. Tässä alkavan malarian kourissa ja akuutissa kuumeessa. Mielipuoli professori takoo teidän likaisten hippien rasvaliukoisiin kaaleihin totuuksia terveydestä ja hygieniasta. Tän terveystiedon tunnin aluksi on syytä muistuttaa, että varsinkin täällä tropiikissa traveleria vaanii Microscopic Animalsien maailmanlaajuinen salaliitto eli Illuminaati, jota johtavat kenraalit Ameba, Giardia, Lapamato, Kaniero-niminen kusikala, joka parkkeeraa peenisten virtsaputkiin, Bilharzia, joka ei edelleenkään ole se, mitä jotkut ajattelevat 15 minuutin välein, Suolinkainen sekä aivoripulia aiheuttava Barbapapa. No niin. Nyt on tohtori Rantalalla kuumeen lisäksi myös Ribbentrop. Mutta miten matkailija välttyy tällaiselta ruikulipaskalta suoraan sanottuna? 1. Juodaan aina pullo vettä. HC-mestoissa vesi keitetään tai joditetaan. 2. Safkataan ainoastaan mässyä, joka on paistettua, keitettyä tai kuorittua. 3. Pidetään handut aina puhtaina. Ei kaiveta nenää. Ennen safkaa ja jälkeen paskantamisen käytetään Fakti Animals hyväksyttyä käsigeeliä, joka tappaa 99,9% tunnetuista vittupäistä. 4. Ei lutrata makean veden lätäköissä eikä virtaamattomissa vesissä. Niissä taudit piilevät. 5. Varaudutaan ja seiffaudutaan jo ennen lähtöä tarpeellisilla rokotuksilla ja ennen kaikkea suojaudutaan niiltä vitun moskiitoilta, anteeksi, karkeuteni ja saksani, sillä se on kuitenkin se suurin massamurha ja se hyttynen. Eli käytetään yöllä sitä verkkoa ja lutrataan päivällä sitä offia. Nyt haluaisin hetken rauhaa, eli helvettiin siitä. Siitäkin huolimatta, että meitsi on toki noudattanut kaikkia näitä varotoimia. Uskon, että äskeisen shaisseni seassa oli viitteitä suolistoni mikrokosmosissa navigeeraavista pikkuparasiteista. Ei se ole niin vaarallista. Jos tilanne tästä todella epäharmonisoituu paukin leguriin, sillä minullahan lukkarilla tietenkin on täydellinen matkavakuutus, joka korvaa hoitokulut ilman ylärajaa. Muistakaa siis vakuutus. Ja vielä pikku huomautus tässä loppuun tämän kaiken kuumoittelun jälkeen. Lukkari on sairastanut paljon enemmän Suomessa kuin muualla. Kotiinkin voi kuolla. Varautukaa siis, mutta älkääpä peljätkö. Läksynä lukekaa Madventuresin matka-apteekin täydellinen sisältö osoitteesta www.madventures.tv.